Hyvää huomenta. Kello on 8. Minä näytän täältä. Tulosti justiin ison kasan tilauksia tossa. Täytyy lähteä viemään niitä Iittalaan postiin ja näin. Mutta nyt jos joisin aamukahvia kuitenkin tässä välissä. Mä tuon kyllä juomaan kahvia sinne. Tuon tuossa juomaan kahvia. Lampaatalja tärkein. Kuvan laatu on nyt vähän huono, mutta mä olin myymässä tuossa Vähäpourun markkinoilla viime viikonloppuna. Oltiin Duffon kanssa siellä. Oli tosi kiva päivä, oli ihanat markkinat, tosi tunnelmalliset markkinat ja näin. Et ihmisiä nyt ei ihan hirveästi ollut, mikä harmitti totta kai, että ne oli siis niin ihanat markkinat, että olisin toivonut, että paljon ihmisiä olisi saanut kokea sen. Siellä oli semmoinen vanha torppa tai semmoinen vanha iso talo, missä oli takat tulilla ja sitten siellä langankehräjät ja kaikki kehräsivät lankaa siinä takkatulen loisteessa. Oli kaikenlaisia myyjiä ja kaikilla oli pöydät niin kauniisti koristeltu, kun oli siihen ei tullut sähköjä siihen taloon, niin ai vitsi mikä tunnelma siellä oli, aivan mahtava. Kuvailen aina tunnelmaa tällä. Oli kauniin näköisiä nämä pöydät, tuossa näitä valoja kaikki. Niin siitä tulee ihan niinku kangasta vai siis semmonen niinku... Joo. Niin se on se joo, mitä siitä tulee joo. Tulee täältä välistä. Miten kautta siis oli? Joku hyssy sisällä sitä pussia. Karku. Peaceful night, child.
nyt meillä on ensi sunnuntaina tuossa Pirttikosken koululla sitten vielä yhdet joulumyyjäiset, mihin ollaan Duffon kanssa menossa ja Martti tulee sinne mukaan ja näin, että niihin mä oon nyt sitten valmistautunut tässä myöskin. Ja verkkokaupasta meni aika paljon tavaraa, että nyt mulla tietysti tää on aina vähän tää dilemma, että kun aika ei riitä tehdä mitään niin kuin hirveitä määriä tavaraa ja mulla ei ollut materiaaleja ihan hirveästi, niin sitten tämä, että pitäisi olla markkinoille tavaraa, mutta ei sitten kun ei kerkiä mennä verkkokaupan kautta. Niin. Mutta on mulla nyt kaukametsää ja mä oon nyt ruvennut tekemään tassukoruja semmoista. Markkinoilla multa parikin ihmistä kysyy, että miksi mä en enää tee videoita ja syy siihen on moninainen. Mulla on nenä vähän tukossa. Mulla on tullut vähän semmoinen sosiaalisen median väsymys. Mua ei ole oikein hirveästi niin kuin napannut kuvailla tai tehdä. Ja dokka alkaa vuotaa. Ja sitten toinen on se, että mun puhelimen kamera on mennyt rikki. Taas. Siis tämähän on kaas kaatuillut tuon jalustan kanssa. Se on aina hankalaa, kun on noita eläimiä, minkä kanssa kuvailee, niin aina joku sitten tulla tirvaseen sitten puhelimen ketoon siitä. Mutta tässä on jossain repussa tai taskussa mennyt toi kameran linssin lasikin rikki. Ja alkuun se vaikutti, että se ei vaikuttanut tähän videokuvaan juurikaan, mutta nyt se sitten on alkanut tekemään tämä kamera, tämä hyppii ihan oudosti. Niin kuin se tarkentelee oudosti, sitten se hyppii se kuva ja sitten se väreilee se jännästi se kuva, että joku ongelma tässä on ja kuvalla on mennyt ihan kamalaksi. Nyt se on kamala siksi, kun on hämärää tässä ulkona vielä, mutta joo, senkin takia mulla on nyt motivaatio ollut vähän hukassa, kun kamera ei kuvaa hyvin. Ja mä tykkäisin kuvata kuitenkin silleen suht laadukkaasti. Niin silleen, mutta nyt mä sitten ajattelin että tänään mä kuvaan tämmöisen My Day-videon. Kerron kuulumisia, höpöttelen. Tääkin on aina sellainen dilemma, että osa tykkää, että mä höpöttelen, osa tykkää, että inhoaa sitä, että mä höpöttelen, mutta mä ajattelin, että jos mä teen molempia, niin sitten kaikille aina välillä jotain, jos enää kukaan edes katsoo mun videoita, koska YouTubehan tosissaan ei tykkää yhtään siitä, että on tämmöisiä taukoja. Pitäisi kerran viikossa vähintään boostata video eetteriin, että Tube jaksaisi pitää sitä siellä algoritmeissa, mutta kun ei viittis väkisin tehdä. Monihan epäilee, että jostain syystä tämä mun parisuhde vaikuttaa siihen, että tuleeko niitä videoita vai ei, niin se ei vaikuta itse asiassa, vaan kannustaa siihen, koska mun miesystävähän on myös sisällön tuottaja ja hän kannustaa rakkaudella ja ystävällisesti, että koita nyt vaan kuvata ja tee nyt vaan, ja sitten hän koko aika keksii mulle niinku ideoita ja juttuja, että jos nyt oikeasti sitä ja tätä ja silleen, että hän siis todellakin haluaa, että tämä homma pyörii, mutta se on ihan puhtaasti minusta itsestäkin, että mä oon ruvennut pistää jarruja tässä. Mutta eipä siinä. Elämä on semmoista ja toki tää syksy ja nämä kelitkin tietysti pikkasen, mulla on joka syksy tämmönen kaamosväsymys ja motivaatiopuute vähän kaikkea ja nämä kelit ei edes auta sitä. Mulla ei ole yhtään joulufiilis. Sunnuntaina on ne Pirttikosken joulumyyjäiset. On luvattu räntäsadetta. Mutta ei ole huonoja kelejä, on vain huonoa pukeutumista. Mutta joo, nyt mä juon tän aamukahvini loppuun ja sitten alan pakkaa nuo tilaukset ja sitten lähdetään käymään pikaisesti Iitalassa kaupassa ja mä toivon, mä tilasin mun miesystävälle joululahjan, niin mä toivon, että se on tullut, koska mä aion antaa sen hänelle ensi viikonloppuna jo, koska se on semmoinen, mitä hän tarvii täällä olosuhteissa, niin helpotetaan hänen elämää tähän.
Tässä on mun eilinen kaos ihan tässä keittiön pöydällä, niin tein näitä korpimuija merkkejä. Ja sitten mulla on työn alla nämä tassukorut nahasta. Mihinkäs mä laitoin sen valmiin? No tässä näkee nyt tää kamera tekee taas sitä. Joo, rauhoituppa nyt kamera. Niin tällaisia tassukoruja. Näyttää siis tältä. Ja nämä korut on vähän niin kuin semmonen Martin oma tuote, koska Martti kärsii siitä noutajille hyvin tyypillisestä nivelsairaudesta. Ja eli hänellä on nivelrikko nyt jo, vaikka hän on vasta 1,5 V. Ja sen hoito vaatii rahaa aika paljon, niin mä ajattelin, että mä teen Martille tämmöisen oman tuotteen verkkokauppaan, mikä on vähän niin kuin korvamerkitty sitten, että näiden tuotto menee sitten Martin lääkärikuluihin ja muihin. Martti ei muita lääkkeitä vielä tarvitse kuin niitä Cartropre-pistoksia ja sitten tietysti tarvii nivelravinnetta ja näin, mutta sitten vähän väliä pitää käydä niissä kuvissa tarkastamassa tilannetta ja muuta, niin ajattelin, että nyt mä teen sitten Martille tämän oman tuotteen. Ja siis tämä on ihan sitten tulee verkkokauppaan. Mä teen nyt nää sinne myyjäisiin ensi sunnuntaille. Ja sitten jos sieltä jää näitä, niin sitten ne tulee verkkokauppaan. Teen toki lisää koko aika sitten näitä. Ja korpimuja pussukoita mä teen ja sitten mä teen varmaan niin kuin näitä läpysköjä sinne ihan vaan, niin kuin, että voi ostaa pelkän ikään kuin tukipätsi. Niin näitä sitten teen myöskin sinne. Takkuli. Kurata suunnin takkuli. Onkosi kurata suunnin takkuli? On. Aamupainit. Täällä on silputtu polttopuita taas. Tämä matto on tosi mielenkiintoinen. Se onkin lakananvaihtopäivä tänään. Kerkesit ennen kuin ehdin petaamaan. Kiitos, Kerttu. Lisää pyykkiä. Kerttu sanoi, että ei se minun vikani ole, jos sinä olet laiska aamulla. Yksi assistentti nukkuu siellä pöydän alla. Me alamme pakkailemaan. Siitä lähtee tassutyyny maailmalle. Saunan lämmitykseen, tai ei saunan, vaan vesipadan lämmitykseen, koska mä käyn nyt aamulla pesulla ennen kuin mä lähden viemään kylille paketteja. Ja täällä on tämmöistä maalaisromantiikkaa parhaimmillaan. Niin, tosiaan käyn nyt aamulla pesulla, koska silleen se on paras tehdä, kun lämmittää kokonaan se vesipadan kuumaa vettä, niin sitten pystyn pesemään pyykkiä tai laittaa pyykit likoon siksi aikaa, kun käyn kylillä. Vai mitä, Martti? Mitä, Martti? Kehtasko sulle rääkästä se varis, naakka, korppi? Mikäs jo? Niin, saa samalla sitten pestyä byykkilöiset, kun lämmitän itselle pesuvettä. Katsotaanpas. No ei, se on melkein täynnä. Ei muuta kuin lämmityspui.
lämmittää sekä kiukaaseen että vesipataan. Mä poltan yleensä kiukaassa yhden pesällisen puita, että tää vähän lämpiää tää sauna, ettei tää mun suihkuhetki olisi ihan niin kylmä. Ja tälleen kyllä säästää hyvin silleen puuta, että koska tää saunan lämmitys vie ihan älyttömästi puuta, kun tää on niin iso sauna, niin sitten mä yleensä teen tälleen, että mä aamusta lämmitän vaan sen verran, että pystyy käymään pesulla ja lämmitän vesipadan kuumaksi ja sitten pesen samalla pyykkiä ja käyn itse pesulla. Ja saunahetket mä oon säästänyt siihen, että kun miesystävä tulee tänne, niin sitten me yleensä saunataan vähän pidemmän kaavan mukaan ja silleen. Mitäs on Takku puuhannut ulkona? Mitä on Takku puuhannut? Niinkö? Kanojen gourmet. Kanojen gourmet. Yön leivin uunissa hautunutta porkkanaa. Mä laitan joskus semmoista, mitä itellä jää porkkanaa, mitkä on mennyt huonoksi. Sitten toisenaan mä ostan hankkijalta sen porkkanasäkin, niin siitä riittää pitkäksi aikaa, mutta se on vaan niin iso se säkki, että ne kerkiää sitten mennä. Tää ei ole nyt teille. Vähän kaurahiutaletta joukkoon, niin tulee tämmönen lämmin aamupuuro kanoille. Niin. Eikä ole ihanat lattiat, voi että. Oli pakko ottaa räsymato pois, kun täällä tuli niin kova kauheasti kura. Basilikan loput salaatit. No, gourmet. Kelpaisi varmaan Roopellekin. Voltti toimittaa. Vettä niillä onkin, kaurat on vähän loppu. Siinä on tämmönen ruskea pikkukana. Se tuli mun siskolta. Se on tämän vuoden tipuja, muistaakseni. Ja siinä on hänen musta kaverinsa. Niillä ei itse asiassa ole vielä nimeä. Mä en ole muistanut vielä nimetä. Laittakaa kommentteihin hyviä nimiehdotuksia. He on alkaneet nyt munia, semmosia ihan pikkusia söpöjä kananmunia. Menkää syömään. Joo, koira tuli mukana tänne, tuli. Joo. Helmi siellä hautoo, Helmi ei saisi hautoa. He näköjään munii. Tässä onkin just hyvä esimerkki. No, nyt on vähän huono valo, mutta oi, ei mennyt rikki, ei mennyt rikki. Niin noi tekee tommosia, no tää on itse asiassa jo aika iso tää toinen muna, mutta ne on semmosia ihan pieniäkin ollut. Otan riskin, en uskalla laittaa taskuun. Liian monta kertaa käynyt silleen, että mä laitan taskuun ja unohtanut. Onko siellä Helmin alla munia? Onko Helmillä muni? Otetaan sieltä, kun oli siellä vielä yksi. Joo, en häiritse enempää. Mä en anna sun hautoa, koska mä en halua tipuja. Tämän päivän saldo 4 munaa. Kysytään aina välillä, että muniiko mun kanat, ja tähän asti mä oon vastannut, että ei juurikaan, että niillä on munintatauko, niin
Nyt voin sanoa, että muni. Koirien aamupala. Aamupalaksi ne saa ihan vaan raksuja. He odottaa siellä. Roopen papanat on turvotettu, kun silloin on jo niin huonot hampaat, mutta isot saa näin. Ja iltapäivällä sitten on raakalihan vuoro. Eli mä annan raksut ja sitten mä annan raksut näin ja sitten iltapäiväksi pistän lihat sulamaan. Ja sitten sit iltapäivällä tulee raakalihaa. Roopen. Martin ruokatanssi. Istu. Hyvä. Sitten Martin. Kertun. Istu. Hyvä. Iltava. Se oli melko virkistävää. Siellä oli itse asiassa aika kylmä, kun vaikka mä lämmitin sitä kiuasta, mutta mä en kerännyt kun vähän aikaa sitä lämmittää, niin sen takia oli vähän vilponen, mutta tää on ihan hyvä tämmönen karastuskeino ja eipä paljon kipeänäkään tullut oltua tässä koko tänä aikana, kun on täällä asunut. Et se on varmaan sen asio, että olosuhteet ja lämpötilat vähän vaihtelee. Mutta nyt ruvetaan tekemään lähtöä. Hienonainen ei lähde kotoa ilman, että meikkaa. Edes vähän. Eihän tästä paviaanin pärstästä siis yhtään sen kauniimpi tule vaikka kuinka meikkaa, mutta ainakin voi niinku itselleen muodostaa semmoisen harhan, että on edes yritetty. Se monesti riittää. Hei, nyt kun mä kerta oon tässä pöydän ääressä, niin muistin. Me ollaan säästelty vähän tätä lähetyksen avaamista. Eli The Golden Levi lähetti meille paketin. Ja täällä on. Hän on siis kultainen noutaja, somekultainen noutaja tuolla Instagramin puolella. Martti, sinun aina nyt häipyys, kun täällä on sulle juttuja. Ja Kertulle ja Roopille. Eli täällä löytyy Levin oma kirja. Tadaa! Siellä on ihan kiitoskortti. Jaha, Martti häipyy. Martti, eikö sä tule? Tuu tänne, tule vielä. Tule. Niin. Tää on paketoitu kivasti tämmösen paperiin. Wow! 100 elämystä koiran kanssa. Ja siis me saatiin tämä lähetys ilmaiseksi, mutta ei varsinaisesti ole mikään maksettu mainos, mutta Leevi lähetti lahjana seuraajilleen siis tämmöisiä. Voi että. Elämä on koiran parasta aikaa. Täällä on niinku kaikkia kuvia ja juttuja ja siellä on hyvin samannäköistä meininkiä kuin meillä aina metsässä ja vauhtia ja hupia ja retkipäiväkirja. Kirjaa parhaat hetket ja koiraystävällisimmät kohteet muistiisi ja jaa myös koirakavereille. Jee, leikkilistaa voi kirjoittaa. Oi, täällä oli kynäkin mukana. Mini bones. Maistetaan, Martti. Maistetaan. Haluatko maistaa mini bonesin? Ole hyvä. Sitten täällä oli ihana tämmönen. Hän voi laittaa koiran pantaa tai valjaisikin välkkymään. Näkyy pimeällä. Tämmönen mustekala. Kiitos Leeville ihanasta jouluisesta tai joulumuistamisesta tämmöisestä. Luetaan varmasti kirja läpi yhdessä koirakavereiden kanssa. Niin ja se, mikä tässä oli ihana tässä kirjassa, niin mistäs kortista mä sen luin? Jostain kortista mä luin, että jokaisesta... Martti, et syö mitään. Älä... No sen muovipalan saa ottaa.
Jokaisesta kirjasta lahjoitetaan euro kaltoinkohdeltujen koirien hyväksi. Siitä me tykkäämme tosi paljon. Tosi paljon. Tykkäämme tosi paljon. Niin Martti sai hienon muovipalan. Martti sai tavaraa ja nameja, mutta sit kaikista paras on kuitenkin tää muovinpala. Marttiahan tosissaan voi tulla moikkaa sitten sunnuntaina Pirttikosken koululle. Osoite on Rimmiläntie 2148 14500 Iittala. Martti tulee mukaan. Minä ja Duffo ollaan siellä myymässä mun tavaroita. Joulumyyjäiset kello 12-16. Siellä on alpakoita, voi tulla rapsuttelemaan. Sitten siellä on poniajelua 1-3 muistaakseni. Siellä on herkkukahvila, muistaakseni tekevät ihania jotain vohveleita ja kaikkia siellä. Siellä on myyjiä, siellä on me ja kaikkea. Eli tulkaa ihmeessä sinne. No niin, nyt tiputaan koko porukka tästä. Martti. Paketissa oli myös ihanaa Forest-suklaata. No niin. Se ei ole Martti sinulle. Suklaata, missä on koivunlehtiä ja jotain semmoista. Niin, se ei ole Martille. Se ei ole sinulle ollenkaan. Ei ole Martille tuommoiset suklaat. Sinne. Kirjastokirjat, kauppakassi, paketit. Sitten kierrätyspisteen kautta mä laittelen ahkerasti. Laittelen aina muovit omaansa, pahvit, metallit, lasit. Ja sitten yleensä kauppareissuyhteydessä mä käyn viemässä kaikki sinne kierrätyspisteelle. Sitten vielä äitin kissankoppa, joka oli lainassa. Eiköhän lähetä. Pikkuhiljaa kunhan se on näin. Semmonen leikki. Lupaan tuoda. Haluaako kissa tehdä ulos vai sisään? Katsotaan mitä sanoo Vivaros. On seissy varmaan toista viikkoa tästä. Ilman että on käynyt missä. Sehän loiskahti. Mikä sovi mulla on auki? Hei mökki, tulen kohta. Miau miau. Miau miau. Toffi. Pääsitkö Toffi mun tubeen? Pääsitkö? Hän on siis Lakun sisko. Lakun, kun tuon Takun. Oletko Takun sisko? Melkein saman näköinen. Näin päin laittaa. Saadaanko me sitä tuosta kokeillaan? Eikö sitä voi laittaa silleen, että laittaa ensin vaikka alas näin, sitten työntää sen peiliin siihen ja sitten ruuvaa näillä puolilla? No ei se onnistu. Otetaan nää niinku, no se nyt menee sitten sen sentin ylemmäs. Päin helgattia. Kato, niin lähellä. Ammattimies. Ammattimarkku. No niin, eli nyt mä oon laskenut sen 5 senttiä. Se on vähän paska. Tosta. Silleen näin. Eikö toi tohon ja sitten... Joo, näin. Se ei oo kato niin tarkkaa vanhassa talossa, koska se ei suora muutenkaan. Se on kunnolla siellä päästä irti. Niin kato, nyt me mittailtiin summan mutikassa. Sitten käy näin.
Eikö sitä saa pujoteltua, jos vessaovi on auki? Saa. Ta-ta-da, ta-ta-ta-ta-ta. Whoosh, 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 whoosh. Anna sille tämmönen... Ai, No, sain. yhden ampun, jos joku haluaa vielä. Whoosh. Haluatko olla kuin tikun? Mä saan Ti-ti. Mun pitää muistaa... No niin, kotiin päästy. Ostokset suoritettu. Kahviteltu äitin kanssa. Ja sitten jatketaan taas joulumyyjäisiin valmistautumista. Kirjastokirjat vähän levisi tonne lattialle. Juu. On. Juu. Kyllä. En ollut kauaa pois. Kahvi oli oikein tarjouksessa. Oli jotain 4,5 euroa paketti. Niin nyt on sitten kahviakin. Kello on 7 ja mä oon niinku aivan puhki. Se on hauska ilmiö, että heti jos tarvii käydä kylällä ja olla ihmisten kanssa tekemisissä ja näin, niin Martti kulta. Niin mä väsyn enemmän kuin että mä olisin koko päivän tehnyt jotain puuhommia tai jotain. Et yleensä koko päivän on tehnyt mökkiaskareita, vaikka ne olisi fyysisestikin rankkoja. Niin sitten mä oon yleensä tässä vaiheessa siltaa vielä ihan täynnä virtaa ja silleen. Mutta nyt kun on käynyt vähän kylillä, niin mä oon niinku aivan väsynyt. No mitä Martti? Martilla oli ainakin ikävä. Oliko Martilla äitiä ikävä? Martti on mamman tissiposki. Tuli mieliteko saada joulutorttuja iltapalaksi, niin sitten niitä täytyy tehdä. Kiitos teille kaikille, ketkä jaksoitte katsoa tämän meidän My Day-videon. Kiitos ylipäätään kaikista näistä vuosista teille seuraajille. Siitä, että olette tsempannut ja ollut mukana ja katsonut meidän juttuja. Ja silleen, että suuri kiitos, että olette olemassa ja kuljette meidän matkassa. Tulkaa ihmeessä moikkaa meitä sunnuntaina. Seuraava kerran mä varmaan menen mihinkään myyjäisiin tai markkinoille mahdollisesti ensi kesänä vasta. Niin jos vaan millään pääsette, niin tulkaa. Mutta jos ette pääse, niin ei haittaa. Kiitos kaikille, ketkä viime Vähäpourun myyjäisessä kävi moikkaamassa ja näin, että on aina mukava nähdä teitä livenä. Kaukametsätyynyjä mä koitan hakea lisää kangasta niin, että mä saan sitten uuden kunnosatsin just ennen joulua verkkokauppaan, että ehtis vielä jouluksi. M05-kangas on nyt loppu. Se on nyt loppu siis, että mulla on tilauksia nyt siitä sisällä sen verran, että mä en pysty niitä enempää tekemään. Mutta mä koitan tehdä tommosia Ranger Green pussukoita ja sitten korpimuija pussukoita on tossa tulossa taas verkkokauppaan. Ja sitten ne Martin omat tassukorut tulee myöskin. Niin nähdään mahdollisesti sunnuntaina, jos ei niin ehkä jossain muualla. Ja hyvää joulun alun odotusta kaikille. Seuraava video tulee 13.12. Ja siinä mulla on mukana sponsori ja siihen tulee semmonen tarjousjuttu, niin olkaapa hereillä silloin, niin saatte sitten lunastettua ennen joulua jotain kivaa itsellenne. Mutta
siihen asti niin nähdään. Jatketaan jouluvalmisteluita.